Eli Tukesin valvontaprosessista on tarkoitus tässä kertoa. Ja esityksen sisältönä ajattelin ensin vähän valottaa, että mitä tämä markkinavalvonta on ja kuinka se kohdentuu. Ja sitten kertoa vähän näistä vaiheista, mitä siinä markkinavalvonnassa tapahtuu. Ja minkälaisia valvontakeinoja, eli tämä hutkimisvaihe. Ja sitten vielä antaa pienen tämmöisen välähdyksen tulevaisuuteen koskien EUn uutta vaatimustenmukaisuus- ja markkinavalvonta-asetusta. Ja tähän ensimmäiseksi mainittakoon tietysti, että tämä mun esitykseni on aika lailla yleisesitys, koska niin kuin olette mahdollisesti aikaisemmissa seminaareissa jo kuulleetkin, niin meillä on nimenomaan tuotekohtaista tämä lainsäädäntö aika pitkälle, joten tämä markkinavalvontamenettely saattaa vaihdella sitten eri tuoteryhmien välillä, mutta peruslainsäädäntöönä meillä on tietysti hallintolaki ja sitten aika suuressa osin Tukesin valvomaa tuotelainsäädäntöä sovelletaan markkinavalvontalakia ja osin myös kuluttajaturvallisuuslakia. Ja sitten ensi vuonna alkaa tuo markkinavalvonta-asetuksen soveltaminen. Mutta mennään tähän, lähdetään käymään tätä, että mitä on markkinavalvonta ja minkä takia sitä nyt tehdään ja mihinkä sitä kohdennetaan. Ja markkinavalvonnan perimmäinen tarkoitushan on se, että tuotteista ei aiheutuisi vaaraa, ei tapahtuisi onnettomuuksia ja siinä semmoisena hyvänä sivutuotteena tulee myös se tasapuolisen kilpailun varmistaminen tai ainakin sen edesauttaminen, koska jos joku rikkoo sääntöjä, niin voi olla, että siitä sitten joutuu vastuuseen. Ja sitten sehän ei ole mitään ennakkotarkastusmenettelyä, vaan nimensä mukaisesti tapahtuu siinä vaiheessa, kun tuotteet on jo markkinoilla. Ja siinä oikeastaan sen homman nimi on se, että markkinavalvontaviranomainen varmistaa, että yritykset tai muut velvoitetut tahot on noudattaneet lainsäädännön asettamia velvoitteita ja ne tuotteet täyttää lainsäädännön asettamat vaatimukset. Ja tarkoitus on nimenomaan se ennaltaehkäisy erityisesti näiden vaarojen osalta, että ei ole niin kuin syytä odottaa, että jotain on käynyt, vaan että pyritään löytämään ne mahdollisesti vaaraa aiheuttavat tuotteet jo ennakkoon sieltä ja poistamaan nämä vaarat sitten niistä. No, vaikka me satuttaisiin joku tuote tutkimaankin ja todettaisiin se hyväksi tai ei ainakaan löydettäisi mitään vikaa, niin se vastuu näiden tuotteiden turvallisuudesta ja vaatimusten mukaisuudesta ei siirry viranomaisille, vaan se pysyy aina yrityksillä. Tämä valvonta on toistaiseksi ainakin tuotekohtaista, eli me otetaan yksittäinen tuote, tutkitaan sitä, tarkastetaan sen vaatimusten mukaista eikä esimerkiksi yrityksen vaatimuksen mukaisuutta. Ja niin kuin kaikki tiedätte, että markkinoilla on tuotteita jos jonkinlaisia, eli mitään mahdollisuutta ei ole kaikkia niitä tarkastaa, niin se valvonta on pistokokeen omaista. Ja myöskin kun me tutkitaan sitä tuotetta, niin me ei suinkaan välttämättä markkinavalvonnassa keskitytä kaikkiin sen tuotteen ominaisuuksiin, vaan saatetaan sieltä katsoa esimerkiksi nyt Marikan hommia esimerkkinä käyttäen, niin pesukoneen energiamerkinnät, mutta ei sitten muuten sitä pesukonetta ihmetellä sen enempää. Semmoista asiaa kuin Tukesin hyväksymä tai Tukesin hyväksi toteama tuote, niin ei oikeastaan ole, koska meillä ani harvoin käydään kaikki tuotteen ominaisuudet läpi. Meidän markkinavalvontaa näillä pienillä resursseilla johtotähtenä ohjaa semmoinen asia kuin vaikuttavuus. Ja se ohjaa meitä sekä meidän keinojen osalta että sen markkinavalvonnan kohteiden valinnan osalta. Eli me yritetään näillä pienillä resursseilla siitä, mitä me laitetaan
asian tarkasteluun ja tutkimiseen ja valvontaan, niin yritetään saada mahdollisimman paljon irti vaikutusta. Että vaikka me tutkitaan tuotekohtaisesti yksittäisiä tuotteita, niin tavoitteena olisi, että siitä tutkimuksesta, valvonnasta koituu jotain vaikutuksia myös laajemmalle kuin siihen yhteen tuotteeseen. No sitten jos kokeillaan sitä seuraavaa diaa ja mennään katsomaan sitä, että mitä me valvotaan. No mehän valvotaan ihan ensimmäiseksi toimivaltamme puitteissa, eli Suomessa oikeusvaltiossa ei viranomainen voi mennä sen pidemmälle kuin mihin laki meille toimivallan antaa. Eli me tutkitaan niitä tuoteryhmiä, joihin meillä on annettu se toimivalta, niin niitä valvotaan, mutta ei esimerkiksi lääkinnällisiä laitteita. Ja yleensä meidän toimien tarkoituksena ei ole niinkään mikään tutkimuksen tekeminen tai tilastointi tällaista, että kerättäisiin vain tietoa. Ja se tarkoittaa sitä, että me pyritään tosissaan löytämään meidän valvonnassamme markkinoilta niitä vaarallisia tuotteita. Se tietysti on tehokkaampaakin sen meidän viimekätisen päämäärämme osalta, eli että ne vaarat poistuisi markkinoilta. Mutta siinä on sitten tietysti se, että meidän markkinavalvonnan tuloksista ei voida sitten vetää mitään tämmöistä yleiskäsitystä siitä, että minkälainen markkinoilla oleva tilanne on esimerkiksi jonkun tietyn tuoteryhmän suhteen, että vaikka Tukes onnistuisi ottamaan useita näytteitä samasta tuoteryhmästä ja ne olisi kaikki aivan loistavasti hyviä, niin ei tarkoita, etteikö siitä samasta tuoteryhmästä saattaisi löytyä jossain viallisiakin, mutta niihin me ei vaan sitten onnistuttu osumaan. No sitten siitä, että miten tämä meidän valvontamenettely käynnistyy, niin me tehdään sekä proaktiivisesti tätä valvontaa, eli silloin kun se on Tukes-aloitteista, niin se on proaktiivista. Silloin yleensä tehdään tämmöisiä valvontaprojekteja, eli valitaan joku tietty tuoteryhmä, jota hankitaan sitten näytteitä tai muuten tarkastellaan useita tuotteita siitä samasta tuoteryhmästä. Ja sitten on tämä reaktiivinen valvonta, eli silloin meidän valvontamenettely käynnistyy jostain ulkopuolelta tulleen herätteen voimasta. Ja näitä tällaisia herätteitä voi olla esimerkiksi ilmoitukset kuluttajilta. Meille voi tehdä ilmoituksen jopa nimettömästikin, jos joku tuote epäilyttää tai siitä on jo aiheutunutkin vaaraa tai läheltä piti tilanteita. Ja sitten me myös reagoidaan muiden jäsenvaltioiden tekemiin valvontahavaintoihin. Tuolla myöhemmin tulee mainituksi tämä SafetyGate-järjestelmä, josta me saadaan tietoa. Ja sitten myös saattaa tulla ihan mediastakin. Ja viimeisenä sitten, mutta ei suinkaan vähäisempänä, on tietysti ihan yritysten omat ilmoitukset. Että yritys, joka havaitsee tuotteensa aiheuttavan vaaraa, niin pitäisi siitä meille ilmoittaa. Ja kun näitä kuitenkin tulee meille ihan hyviäkin määriä vuodessa, sekä näitä ilmoituksia että sitten vielä meidän omia ideoita siihen, että mitäs me tuoteryhmiä otettaisiin valvontaan tolleen proaktiivisesti, niin me joudutaan priorisoimaan kyllä. Ja tähän meille on ihan lainsäädännössä annettu lupa, ellei jopa velvollisuuskin, että meidän on tarvittaessa priorisoitava näitä tehtäviä. Ja silloin tietysti ykköseksi nousee se riskiperusteisuus, eli näiden vaarojen ennaltaehkäisy. Ja tämä riskiperusteisuus, että mitä me silloin harkitaan, kun me mietitään, että mitä lähdetään erityisesti näiden meidän proaktiivisten projektien suhteen valvomaan, niin tietysti mietitään sitä vaaraa, mitä voi tietyissä tuoteryhmissä olla, ja sitten sen vaaran toteutumisen todennäköisyyttä ja sen tuotteen levinneisyyttä. Eli jos on joku
hyvin pienen piirin käytössä oleva tuote, niin se saattaa kiinnostaa meitä hieman vähemmän kuin sellainen, jota löytyy joka kodista. No, yksi riskiperusteisuuden kulmakivi on sitten myös käyttäjäryhmä. Eli me yritetään suojella tiettyjä ikään kuin heikommassa asemassa tai haavoittuvammassa asemassa olevia kuluttajaryhmiä, ja niistä ihan kuningas esimerkkinä on lapset. Eli me tehdään hyvin paljon esimerkiksi lelujen ja lastenhoitotarvikkeiden valvontaa. Sitten uudet tuotteet kiinnostaa meitä aina. Niissä ne riskit on vielä tuntemattomia myös meille, mutta erityisesti sitten kuluttajille, joten ne saattaa olla sellainen, että valikoituu herkästi valvonnan kohteeksi. Ja sitten meillä on ihan Tukesin strategian ja mahdollisesti kulloisenkin teemavuoden mukaan mietitään tätä valvonnan kohdentamista tiettyyn tuoteryhmään. Mutta siis tämä riskiperusteinen priorisointi toimii siis sekä näissä meidän itse aloittamissa proaktiivisissa valvontaprojekteissa, mutta viime kädessä myös näiden reaktiivisten tapausten käsittelyjärjestyksessä. Mennäänkö seuraavaan kalvoon sitten? No, markkinavalvonnan vaiheet voidaan jakaa oikeastaan 3. Eli ensin on selvitysvaihe, kun heräte on saatu. Ja ensimmäisenä tietysti selvitetään se oma toimivalta, eli onko se sellainen tuote, mitä me voidaan lähteä valvomaan. Ja jos se on, niin sitten me aletaan selvittämään joko jo ennalta itse valitsemaamme proaktiivisen valvonnan kohdetta, eli jotain tiettyä asiaa, mitä me siitä tuotteesta tutkitaan, tai sitten ilmoituksen perusteella sitä, että mistä tämä on voinut johtua, että tämän tuotteen kanssa kävi näin. Ja selvitysvaiheen tueksi meillä on oikeus saada tietoja yrityksiltä, muilta viranomaisilta. Meillä on oikeus tehdä tarkastuksia ja ottaa näytteitä. Useimmiten Tukesin tuotevalvonnassa niin näytteet ikään kuin ostetaan ihan kuin me oltaisiin kuka tahansa kuluttaja. No, sitten meidän tuotevalvonnassa, kun näyte on hankittu, niin aika usein harrastetaan tuotetestausta. Joistain tuotteista tietysti se valvonta, riippuen, että mitä valvonnassa katsotaan, niin voidaan tehdä ihan pelkästään vaikka verkkokaupan sivujen perusteella. Ja joskus voidaan pelkästään näytettä muutoin tutkimalla ihan normaalisti käsitellen todeta se seikka, mitä me siitä ollaan etsimässä tai katsomassa, mutta aika iso osa, erityisesti myös budjetin kannalta, niin on tuo tuotetestaus. Ja Tukesilla ei ole omaa laboratoriota. Meillä on muutamia semmoisia standardien mukaisia välineitä ja screenauslaitteita, joilla me voidaan hieman jotain tehdä, mutta pääasiassa me ostopalveluina testautetaan ne tuotteet ulkopuolisissa laboratorioissa. Ja tässä selvitysvaiheessa me saatetaan olla teihin yhteydessä jo ennen kuin me lähdetään tuotetta testaamaan, erityisesti silloin kun on kyse kuluttajilta tulleista ilmoituksista, mutta saattaa olla, että me ensin testautetaan se tuote, erityisesti meidän proaktiivisissa projekteissa, ja sitten vasta aletaan yrityksiä kontaktoimaan ja kertomaan näistä testaustuloksista. Hyvässä tapauksessa se oikeastaan testauksen jälkeen päästään siirtymään ratkaisuvaiheeseen ja todetaan, että tuotteesta ei löytynyt vikaa siltä osin, kun sitä testattiin tai tutkittiin. Tässä tulokset, ei muuta sen mielenkiintoisempaa kerrottavaa. Tai annetaan pientä ohjausta siinä, että huomaattehan kuitenkin, että tätä voisi hieman vähän parantaa tämän vaikkapa käyttöohjeiden luettavuutta tai muuta tällaista. Eli silloin voi olla, että ei ole tarvetta lähteä sen enempää
tekemään, mutta sitten jos siitä tuotteesta löytyy selkeitä vaatimusten vastaisuuksia tai vaaroja, riskejä, niin silloin meidän selvitysvaihe päättyy asianosaisen kuulemiseen. Eli kuuleminen on perustuslaillinen oikeus, joka tehdään aina kun vaan mahdollista. Eli lähestulkoon aina, mutta sitten jos sattuisi olemaan joku aivan hirvittävän vaarallinen tuote, jonka vaara olisi todella akuutti, niin me voitaisiin siirtyä suoraan ratkaisuvaiheeseen ilman kuulemista, mutta tällaisessakin tapauksessa me yritettäisiin kyllä kuulla. Ja se voi olla, että se tehtäisiin sitten vaikka puhelimitse. Mutta kuuleminen on sitten yrityksen kannalta oikeastaan se viimeinen tilaisuus herätä ja sanoa se mielipiteensä tästä asiasta tai meidän teettämistä testeistä tai muista havainnoista, mutta siihen ei varsinaisesti ole pakko vastata toisin kuin silloin, kun me pyydetään selvitystä tämän meille laissa suodun tietojen saantioikeuden perusteella. Mutta hyvä siihen on joka tapauksessa vastata edes jotain. Kuuleminen ei ole sinänsä määrämuotoinen eikä sitä tarvitse toimittaa minkään haastemiehen välityksellä, vaan se tehdään meillä lähes poikkeuksesta ihan sähköpostitse. No, kun kuulemisaika on kulunut, se on yleensä noin 2 viikkoa, voi vähän vaihdella. Siihen voi tarvittaessa saada lisäaikaa, kuten myös näiden muiden pyydettyjen tietojen antamiseen, mutta joka tapauksessa se ei ole ikuinen se vaihe, vaan sitten päädytään tähän ratkaisuvaiheeseen, jossa meillä sitten on markkinavalvonnassa se harkinta, että annetaanko me se velvoittava päätös, eli käytetäänkö me valvontakeinoja ja jos, niin kenelle, mille toimitusketjun toimijalle, vai oliko tämä se siinä mielessä hyvä tapaus, että riittävät selvitykset saatiin eikä ole tarvetta käyttää valvontakeinoja. No, jos on se huonompi tapaus, eli keinoja olisi pakko käyttää, että saadaan asiantila korjattua, niin sitten me mietitään ratkaisuvaiheessa tietysti sitä, että mitä keinoja käytetään ja minkälaisessa laajuudessa. Ja sitten me annetaan se hallinnollinen päätös asiasta. Ja kuten sanottu, että jos meillä ei ole tarvetta käyttää valvontakeinoa, niin sitten tulee päättökirje. Mutta silloin kun annetaan velvoittava päätös, niin se pitää sitten antaa todisteellisesti tiedoksi. Ja siinä me käytetään postin saantitodistusmenettelyä. Eli silloin on syytä se hakea sieltä se päätös postista. Myös sellaisessa tapauksessa, että ollaan jo lähetetty se teille ennakkoon ikään kuin sähköpostitse, jotta voi sitten ryhtyä toimenpiteisiin tämän asiantilan korjaamiseksi mahdollisimman pian, mutta se on kuitenkin syytä hakea myös se varsinainen paperiversio sieltä postista, koska jos te ette sitä hae ja se palautuu meille, niin siinä tapauksessa me ryhdytään yleistiedoksiantoon ja sitten te pääsette meidän verkkosivuille osioon, jossa kerrotaan, että näille yrityksille ei ole saatu muutoin annettua tiedoksi, joten annetaanpa nyt tässä näin. Eli sinne ei ehkä tee hirveän hyvää maineen kannalta päätyä. Eli päätöstä pakoilemalla ei voi siltä välttyä. No sitten kun on ratkaisut annettu, päätökset annettu, niin sitten ei se siihen lopu vielä, vaan on myös ihan nämä jälkitoimivaihe, eli luonnollisesti meidän jälkivalvonta, eli pistokokeenomaisesti edelleen selvitetään, että onko näitä meidän päätöksiä noudatettu. Monissa päätöksissä saatetaan, erityisesti jos on palautusmenettelystä kyse, niin vaatia, että ilmoittakaa meille tietyn ajan kuluessa, miten sen toteutitte. Mutta myös ihan semmoista vilkuilua, että jos meidän kenttätarkastajat löytää kuitenkin sen jo kertaalleen kielletyn tuotteen hyllystä,
niin ei se niin kuin ihan vaan paperilla lopu tämä homma. No, tietysti tästä ratkaisuvaiheesta eli päätöksen tiedoksi annosta alkaa kulumaan muutoksenhakuaika. Eli mikäli olette meidän päätöksen kanssa eri mieltä edelleen, niin siihen voi hakea sitten muutosta valittamalla asiasta hallinto-oikeuteen yleensä meidän tapauksissa. Ja sitten erityisesti meidän toimien vaikuttavuuden kannalta tärkeänä juttuina niin päätöksen antamisen jälkeisiin jälkitoimiin kuuluu tämä Safety Gate, myös RAPEXina tunnettu järjestelmä, jossa kaikista Euroopan ja ETA-alueen jäsenvaltioista markkinavalvontaviranomaiset ilmoittaa vakavasti vaarallisia tuotteita, mitä on löytynyt. Eli sinne tehdään sitten ilmoitus, jos on sellainen tuote, mistä aiheutuu vakavaa vaaraa. Ja silloin tämä meidän yksittäinen Suomessa tutkima tuote ja meidän siihen laittama resurssi itse asiassa hyödyttää kaikkia eurooppalaisia kuluttajia, kun he saavat sitä kautta tietää siitä ja samalla myös muita markkinavalvontaviranomaisia, jotka voivat sitten omalta alueeltaan lähteä katsomaan, että eihän siellä tällaista tuotetta sitten enää ole kellään myynnissä. Sama juttu tuon ICSMS:n kanssa, siitä sitten Mika kertoo enemmän ensi viikon webinaarissa. Ja sitten meillä on tämä meidän oma Julkimarek meidän verkkosivuilla, jossa kerrotaan meidän havaitsemista tai valvomista tuotteista, jotka ovat päätöksiä saaneet. Ja sitten yksi tämmöinen erittäin tärkeä tämän vaikuttavuuden kannalta tämä jälkitoimi on tiedottaminen. Eli aina kun me ollaan lähdössä tekemään proaktiivista valvontaprojektia, niin sille on olemassa tiedotussuunnitelma ja niistä tuloksista tiedotetaan, olisi ne hyviä tai huonoja. Ja sitä kautta saadaan laajemmallekin porukalle tietoa siitä ja saatetaan hyvässä tapauksessa herätellä myös sellaisia yrityksiä, joiden tuotteet ei osunut tämän projektin kohteiksi, niin heitä tarkistamaan omat tuotteensa ja katsomaan, että ne on vaatimusten mukaisia. Ja sitten jälkitoimiin meillä kuuluu vielä, kun meillä on oikeus toki ottaa niitä näytteitä, mutta niin kuin sanottu, me yleensä ostetaan ne ja myös ostetaan näitä testauspalveluja, niin jos se tuote ei täytä vaatimuksia, niin me voidaan silloin periä nämä tuotteen testauskustannukset ja näytteen hankintakustannukset yritykseltä. No mennäänkö sitten seuraavaan. Eli vähän tarkemmin näistä meidän valvontakeinoista ja nyt ensimmäisenä otsikkotasolla asti alleviivaan sitä, että nämä ei ole sanktioita. Ja se tarkoittaa siis sitä, että näiden käyttämisen ainut tarkoitus on poistaa se vaara tai vaatimusten vastaisuus. Niitä ei käytetä siksi, että haluamme teitä näpäyttää. Ja edelleen, kehen me voidaan kohdistaa näitä meidän valvontakeinoja, niin tästä aiheesta tuli ennakkoon esitettynä todella hyvä kysymys, eli siitä, että kuinka me varmistetaan, että jos Suomessa on joku vaarallinen tuote esimerkiksi jouduttu vetämään takaisin kuluttajilta asti, niin voiko sitä mukaan sitten jatkaa Italiassa sen myyntiä. Ja siinä tuossa edellisessä kalvossa mainitsin tämän RAPEX- ja ICSMS-järjestelmän, jonka kautta me sitten todella saadaan vaikuttavuutta yli tämän meidän varsinaisen alueellisen toimivaltamme, koska me ei todellakaan voida antaa päätöksiä, jotka velvoittaisivat yrityksiä, jotka ei toimi Suomessa. Mutta me voidaan antaa ja jakaa se tieto niin, että ne viranomaiset, joilla on sitten toimivalta omalla alueellaan, niin pystyvät niille yrityksille sitten tarvittaessa lisää päätöstä antamaan. Valvontakeinojen käyttöä meillä ohjaa aina tapauskohtainen harkinta, eli se ei ole mikään automaatti,
että aina tulisi näin ja näin ja näin, vaan kyllä siellä pitää aina miettiä erityisesti sitä suhteellisuutta, eli ettei ammuta tykillä kärpästä niin sanoaksemme, eli sen vaaran suuruuteen esimerkiksi mitoittaen sitä keinoa, mitä käytetään. Tähän joskus sitten taas suhteellisuusharkintaankin vaikuttaa se, että jos lainsäädännöstä tulee suoraan tällainen, että jos CE-merkki puuttuu, niin markkinoilta poisto, niin silloin siinä ei sinänsä ole sitä suhteellisuusharkintaa enää paljon käytössä. Erittäin vahva on tämä tarkoitussidonnaisuus, eli se, että mikä keino me valitaan, niin valitaan sen mukaan, miten me arvioitaisiin, että tämä vaara on tarkoituksenmukaisemmin poistettu, tehokkaimmin poistettu. Mutta vaikka meitä ohjaa tämä suhteellisuusperiaate, ettei sillä tykillä sitä kärpästä ammuttaisi, niin meidän täytyy varmistua siitä, että siitä vaarasta ihan oikeasti päästään eroon. Eli meitä ohjaa myös tämä varovaisuusperiaate. Ja se näkyy käytännössä esimerkiksi siinä, että jos tuotteessa ei ole mitään tällaisia yksilöintitietoja tai jäljitettävyystietoja, jolla niin kuin voitaisiin erottaa eri tuoteerät toisistaan, niin vaikka se havaittu puute olisi sellainen, että se saattaisi johtua tai johtuisikin luultavasti yhtä yksittäistä valmistuserää koskevasta valmistusvirheestä, niin jos me ei pystytä erottelemaan niitä eriä toisistaan, niin sitten lähtee kyllä kaikki valmistuserät tämän valvontakeinon kohteiksi. Ja tietysti kun olisi suotavaa ja ihan hallintolain velvoitteitakin tämä, että samanlaisissa asioissa ratkaistaisiin mahdollisimman samalla tavalla, niin myös tätä meidän valintaa näistä keinoista ohjaa meidän aikaisempi valvontakäytäntö, mutta siinä on aina sitten se tapauskohtainen harkinta, että onko meillä jotain syytä poiketa siitä valvontakäytännöstä. Ja itse se valvontakäytäntökin saattaa sitten aikojen saatossa muuttua, mutta siitä me yleensä sitten tiedotetaan. No meidän yleisimmin käytetyt valvontakeinot, meillä on toki siellä kaiken näköistä muutakin, mutta on tämä myyntikielto ja kautta kielto asettaa saataville markkinoilla. Joskus vanhoina hyvinä aikoina käytetty myös nimitystä toimituskielto. Mutta se käytännössä tarkoittaa tämmöistä passiviteettivelvollisuutta, että se pitää lopettaa sen tuotteen myynti, jakelu ja mikä hyvänsä muu luovuttaminen. Ja sitten astetta vakavammissa tapauksissa katsotaan, että ei riitä, että vain tämä yksittäinen yritys lopettaa sen myynnin tai jakelun, vaan pitää sitten lähteä siihen, että pyydetään, että yritys pyytää koko jakeluketjuaan myös lopettamaan tämän myynnin, eli että se kerätään hyllyistä pois se tuote myös niin kuin muissa kaupoissa, johon tämä yritys on sitä jaellut. Ja kaikkein vakavammissa tapauksissa joudutaan lähteä tähän palautusmenettelyyn, eli takaisinvetoon loppukäyttäjiltä asti. Ja tästä tulee sitten Kuustosen Jaakko kertomaan teille ensi viikon tiistaina vähän tarkemmin, että mitä se palautusmenettely pitää sisällään. Ja näille meidän valvontakeinoille on olemassa myös tehosteita. Yleisimmin käytettynä on uhkasakko, mutta se on sellainen asia, mihin ei toivon mukaan tarvitse kenenkään kanssa mennä. Mutta loppupeleissä, vaikka nämä ei ole sinänsä sanktioita, niin niitä voidaan tehostaa. Joihinkin tuoteryhmiin liittyviä sanktioita on olemassa sitten ihan erikseen rikoslaissa tai näissä tuotekohtaisissa säädöksissä, kuten tuoteturvallisuusrikkomus. Mutta mennäänkö sitten vielä seuraavankin kalvoon? Kaikki tämä edellä sanottu on nyt voimassa olevaa, mutta sitten meillä on tulossa ensi heinäkuussa sovellettavaksi nyt jo voimassa oleva EU-vaatimustenmukaisuus- ja markkinavalvonta-asetus. Ja siitä tulee jonkun verran muutoksia myös Tukesin valvontaprosessiin, mutta ihan mitään todella radikaalia
pääperiaatteiden osalta ei ole näkyvissä. Tämä asetus asettaa velvollisuuksia myös yrityksille, ja koska se on EU-asetus, niin se on ihan suoraan sovellettavaa oikeutta niiltä osin, kun ei erikseen siellä tarvitse hoitaa tämmöistä kansallista täytäntöönpanotoimia. Mutta tässä tapauksessa asetuksesta kyllä tulee vielä erinäisiä viilauksia sekä näihin tuotekohtaisiin säädöksiin että myös tähän markkinavalvontalakiin. Mutta tästä eräästä hyvin mielenkiintoisesta osiosta tämän asetuksen osalta, eli miten se vaikuttaa verkkokauppojen valvontaan ja sääntelyyn, niin Sanna-Mari kertoo kohta sitten. Ja sitten ihan viimeiseksi tärpit, että jos todella pahoittelen tämän alun sekoilun jälkeen, niin jos ette mitään muuta tästä esityksestä muista, niin toivoisin, että muistaisitte sen, että jos Tukesista otetaan yhteyttä, niin kannattaa vastata. Ja tarvittaessa siihen voi saada lisäaikaakin, mutta hyvillä perusteilla. Lisäaikaa kannattaa pyytää heti, kun arvioi siihen tarvetta. Ja jos teillä on jotain vasta-argumentteja tai epäilyksiä, niin niistä kannattaa ilmoittaa heti. Ja aina voi kysyä meiltä rohkeasti, ja kaikissa meidän niin selvityspyynnöissä, kuulemiskirjeissä kuin päätöksissä on kerrottu, että keneltä saa lisätietoja. Ja jos ei jotain ymmärrä tai joku epäilyttää, niin rohkeasti vaan kysymään. Että sen totuuden selvittäminen on se, mitä me haetaan tällä toiminnalla. Ja semmoinen kannattaa muistaa kuitenkin omista velvoitteistaan, että vaikka monessa tuotelainsäädännössä on erikseen jaoteltu jakelijoiden, maahantuojien ja valmistajien velvoitteet, niin se Tukesin antama velvoittava päätös voikin kohdistua juuri sinuun, vaikka olisit vain jakelija. Eli ei kannata luottaa sitten vaan ja ainoastaan siihen, että kyllä tämän maahantuoja hoitaa, mutta jos se maahantuoja onkin Suomessa, niin se kannattaa kyllä heti kertoa sitten, että keneltä olette sen tuotteen hankkineet. Ja ihan vihoviimeisimpänä niin juuri se, että te ette halua päätyä meidän yleistiedoksiantosivustoille, joten hakekaa se saantitodistuskirje postista. Kiitoksia. Niin, tässä oli vielä linkkiä sitten näihin ihan hyödyllisiinkin paikkoihin ja tuolla tuonne SafetyGateinkin, jota voi käydä sitten jo ennen ensi viikkoa ihmettelemässä. Silloin kuullaan siitä sitten myös lisää.